Moi. Me olemme jännän äärellä. Lähdemme selvittämään suuren ystävänpäivätutkimuksen 2024 tulokset. Jännän äärellä. Tutkimuslasit. Meillä on Pellen kanssa hauskaa, koska olemme ystäviä. Ystävyys on kuin täplikäs lehmä. Ystävyys on sininen tai punainen väri. Hyvänä ystävänä pidän huolen, että Pelle-ystäväni käy vessassa. Hyvän Pelle-ystävän kanssa voidaan hassutella äidille. Jekutellaan. Ystävyys on sitä, että mä saan leikkiä ykkösluokan Elsan kanssa. Hyvä ystävä on sellainen, joka ei jätä mua yksin, eikä niinku kiusaa. Hyvä ystävä voi olla niin, ettei jätä sitä yksin, eikä kiusaa. Ystävän kanssa voi olla lumivuodella. Jen 8B. Hyvä ystävä on minua vanhempi. Se tykkää Spider-Manista. Voin olla itse hyvä ystävä toiselle silleen, että otan toisen vastaan ja sanon, minä tykkään. Kaisla 4B. Rakkautta merkitsee paljon, koska tykkään ystävistä. Voi olla hyvä ystävä, kun on toiselle kiltti. Ystävän kanssa voi leikkiä ja pelata ja harrastaa ja voi käydä samaa koulua. Ihana ystävä on kiltti, ihana leikkisä ja semmonen, jolla käy joka päivä. Kotona siis. Voitto 8B. Ystävän kanssa on kiva olla. Voi olla ihan oma itsensä. Hyvä ystävä on reilu. Myös itse tulee olla reilu ystävälleen. Patrick, 9 vuotta. Millainen on hyvä ystävä? Hippa! Kerttu! 2 vuotta. Ystävyys on asia, joka ei koskaan lopu. Ystävät ovat minulle kaikki kaikessa.
Hyvä ystävä on luotettava ja reilu. Hyvä ystävä antaa myös toisen olla oma itsensä. Ystävän kanssa voi kertoa salaisuuksia. Eerin 9 vuotta. Ystävyys on yhdessäoloa, sovussaoloa ja pitää olla kiltti muille. Antaa muiden välillä päättää leikki. Ystävyys on tärkeä asia. Infektioriskin vuoksi, kun en voi normaalisti nähdä kavereita, niin kaipaan ystäviä. Niin, kaipaan ystäviä. Hyvä ystävä on kiltti ja mukava. Hyvä ystävä voi olla olemalla kiltti, ollaan sovussa. Hyvä ystävä lohduttaa, jos toista harmittaa. Ystävyys on sitä, että vietetään ystävän päivää. Ystävä merkitsee mulle sitä, että mä oon ollut kavereiden kanssa niin kuin nätisti ja ollaan niin kuin leikitty. Hyvä ystävä on Alvar ja kaikki sieltä mun luokalta. Voin olla silleen hyvä ystävä, että oon auttavainen ja kiltti. Niin kuin sillä lailla. Hyvän ystävän kanssa voisin tehdä silleen, kun ollaan leikitty Minecraftia Alvarin kanssa. Justus 6V. Että rakastaa. Ystävä on tosi tärkeä ja pikku norsu on tärkeä. Hyvä ystävä leikkii ja halaa. Voin olla hyvä ystävä, kun halaan, teen muovailuvahoilla ja pussaan. Seela 4V. Olipa mielenkiintoinen ystävätutkimus. Hyvää ystävänpäivää. Sulle ja sulle ja sulle ja sulle. Ja sulle. Ja mulle. Ja sulle. Ja sulle. Ja sulle.